No tärkeimpänä tai semmoisena niin kuin yhtenä isona tekijänä mulle tulee mieleen just tuotteiden annostelu ja tuotteiden käyttäminen, että ne ensinnäkin annostellaan siihen, kun aletaan hoitoa tekemään tai muuta, niin semmoinen arvioidaan se määrä, minkä verran otetaan, ettei oteta hirveän paljon ylimääräistä, että sitä ei niin kuin menisi sitten hukkaan tietysti niin kuin mahdollisimman vähän. Ja käytetään kaikki pullot ja tuupit ja muut loppuun asti. Sitten tietysti semmoista kertakäyttöisten tuotteiden niin kuin minimointi, että käytetään pyyhkeitä, jotka voidaan pestä, ja lakanoita, pestäviä lakanoita, että mahdollisimman vähän mitään kertakäyttöistä tuotetta. Ja sitten esimerkiksi semmoinen yksinkertainen asia kuin vanulappu, niin yhdestä vanulapusta, kun se puolitetaan ja sitten ne puolikkaat, joilla puolitetaan, niin sitä saa niin kuin neljään kertaan sitten niin kuin käytettyä. Eli pystyy niin kuin mahdollisimman tehokkaasti ottaa kaikista sen teho irti. Tuotteiden järkevä käyttö ja annostelu, sitten se kertakäyttöisten niin kuin tuotteiden ja materiaalien minimointi ja pestään ja käytetään samoja uudestaan. Semmoinen, mitä meilläkin niin kuin paljon esimerkiksi voisi mennä, on käsipaperi, niin sen käyttö, että kuinka paljon voidaan niin kuin, käyttää sitten sen tilalta jotakin muuta, ja niitä käsipapereitakin voi esimerkiksi vaikka puolittaa, jolloin sitten pystytään siinäkin tätä kestävää kehitystä toteuttamaan. Sitten no, totta kai sitten semmoisetkin asiat, että esimerkiksi se kosmetologin niin kuin oma jaksaminen ja itsestään huolehtiminen, että se työkyky säilyy hyvänä ja pystyy sitä työtä tekemään sitä mahdollisimman pitkään. Mä oon ajatellut sillä tavalla, että sitten kun on oma, ihan kokonaan oma hoitola, niin mulla on ajatuksena esimerkiksi paljon nyt tietysti perehtyä ja sitten painottaa niin kuin luonnon kosmetiikkaa ja tämmöisen ylipäänsä niin kuin luontaispuolen. Ja sitten toinen, mitä mä oon miettinyt, niin on sit se, että myöskin kartoittaa paljon niitä vaihtoehtoja, että kuinka paljon voisi käyttää kotimaisia tuotteita. Että sitten ei tulisi niin paljon sitä, että tuodaan sitten jostakin kaukaa niitä tuotteita. Niin nämä asiat. Sitten yksi, mikä mulla niin kuin näyttelee tärkeää osaa, on se itsestä huolehtiminen ja omasta niin kuin fysiikasta. Ja varsinkin kun on jonkin verran semmoista, jos on niin kuin mitään ongelmaa. Meillä on tässä selkä ja hartiat ja kaikki koko ajan kovilla, niin sitten se niin kuin oma kehonhuolto ja huoltaminen, sen kehon huoltaminen myös muilla ammattilaisilla, niin on semmoinen tärkeä osa. Ja tietysti sitten semmoinen oma niin kuin, ruokavalio ja liikunta ja hyvä lepo myöskin, mikä on sitten tosi tärkeää, että se oma jaksaminen.